Juu, sen verran vielä täytyy sanoa, että jos te luulitte, että se mun edellinen video, kun mä kerroin olkariutusta, on raju ja kuuma, niin se juttu, minkä mä nyt tässä teen, niin mun mielestä tää hakee vertaistansa. On hienoa, että mulle riittää niin kuin potkua ja vääntöä sinänsä, siis kykyä ja taitoa tehdä juttuja, mitkä menee niin kuin sfäärissä. Supo on aina ihan kauhuissassa näissä. Nyt mä rautin tein pikkasen sitä systeemiä, että minkä tyyppisistä taustoista mä niin kuin ammennan näitä sensaatiomaisia tietoja. Pistäkää nyt tosiaan korvantaa sitten vielä, mitä mä kerron teille. Nimittäin mä tiedän se, että silloin kun mä teen tää video, niin sieltä tulee monta mutta ja monta ei tuo voi pitää paikkaa, Saarta puhuu omiansa. Mutta mun mielestä on äärimmäisen tärkeää nyt tallentaa teille, että kyllä näistä asioista tiedätte. Mulla oli henkilökohtaisesti suoranainen shokki tämä juttu, että mä en ole nähnyt tämmöistä tulkintaa tästä ihmiskunnan suurimmasta pedosta, siis 3. antikristuksesta tällä tasolla, mitä mä nyt itse tein oikeastaan koskaan. Ja se oli mulle aika ällistyttävä. Sen takia mä tajusinkin, että mun on tehtävä tämä ilman muuta. Ihan sitten riippumatta siitä, miten niin poliisit ja viranomaiset CIA suhtautuneet. Nyt lähdetään puhumaan yhdestä, voidaan sanoa, historian salaperäisimmästä ja tunnetummasta henkilöstä. Lähdetään liikkeelle nyt tästä yhdestä ilmoituksesta. Eli nyt on 29.6.2016. Tuosta Tekniikka Talous. Tämä on 19.6. julkaistu näköjään Rosatomin omaperäistä ydinjätekäytännöistä ydinpolttoaineen leasing-sopimusta. Urania liisataan. Otsharovski varoittaa myös siitä, että Rosatom tarjoaa Fennovoiman ydinjäteongelman omaperäistä ratkaisua eli ydinpolttoaineen leasing-sopimusta. Venäjä toimittaisi polttoaineen Fennovoimalle ja käytön jälkeen se toimitettaisiin takaisin Venäjälle jälkikäsittelyyn. Se tosin edellyttäisi Suomen ydinjätelakien muuttamista. Venäjällä, katsokaa, tämä on tärkeää, Venäjällä käytetty ydinpoltto ei ole jätettävän tulevien sukupolvien resurssi käytetty polttoaine ensisijaisesti jälleen käsitellään, siitä otetaan talteen uraani ja plutonium. Venäjä pistää niin tiukille, siis Venäjän Putin pistää niin tiukille tämä amerikkalaisten uraanihingun, eli mä haluan ottaa urania, että saarto pistetään niin tiukille, että venäläiset ei enää tarjoa ydinvoimaloista enää edes ydinjätettä myyntiin mustiin markkinoihin, kun mä olen vuotanut näitä tietoja, että Suomesta vuotaa ydinjätettä amerikkalaisille. Saarto on pistetty näin piukkaan. Miksi Venäjä satsaa näin hysteerisesti ydinasetuotantoon? Angel Skyfalli puhuu aina tästä plutoniumtaloudesta, ja nyt tämä plutoniumtalous alkaa näyttämään niin kuin kyntensä. Kuvataan vähän juhannusruusi. Hiukan siellä on toimintakin jossain kohtaa, mutta hyvin vähän. Jotakin pientä löytyy. Hiukan siellä on. Nyt ollaan täällä ulkona ja kuvataan vähän tosin tässä juhannusrusvoa hiukan jälkijättöinen jo vähän etuajassa kukkii. Nyt otetaan tää superhenkilön
kasvokuva. Tosta. Niin, Nostradamushan hän on. Ja otetaan tämä hänen keskeinen. Tässä on siis keskeisin ennuste, missä puhutaan täsmällisistä aikamääreistä. Tämä on siinä mielessä huikea ennuste. Emme voi tässä yhteydessä sivuuttaa sitä ennustusta, joka sisältää 10 kentaurien 72 säkeistön ja johon olemme jo viitanneet edellä mainituin loppua käsittelevässä luvussa. Maailmanloppua käsittelevässä luvussa. Tuo säkeistö on näin kuuluva. Tämä on tärkeää. Vuonna 1999 7. kuussa, siis heinäkuussa taivaalta, tulee suuri kauhistuttava kuningas. Hänessä herää Angholmoisin suuri kuningas. Maaliskuun päiviltä hän hallitsee onnellisesti. Siinä mainitaan myöskin, että hän tulee hallittamaan 27 vuotta, tai ainakin olemaan hengissä 27 vuotta. Tämä on äärimmäisen kiinnostava luku, koska tämä koskee näistä antikristuksista tätä kolmatta ja tätä kaikista kauhistuttavimpaa ja viimeisimpää henkilöä. Ja mä tiedän, että tästä jutusta nyt ei monikaan ainakaan Suomessa tykkää, mutta mä kerron sen juuri ehkä sen takiakin. Elikkä nyt mennään astetta synkemmälle taustalle. 27 vuotta hän hallittee, alkoi 1999. Ja sitten se kuuluu taustalle vielä se, tämä on äärimmäisen tarkkaan määritetty tosiaankin, heinäkuu, elokuu vaihteessa menetään hänen valtakauden alku. Tätä kriteeriäkin täyttää jo tosi harva nykyisissä hallitsijoista. Pitkälti senkin takia, että yhdessäkään demokraattisissa maissa ei hallitsija voi olla noin kauan vallassa. Siis nyt mennään 2016, tästä on kulunut 16 vuotta aikaa. Edelleen hän on vallassa. Suomessa presidentin rajalta, ne on sillä 6 vuoden, 8 vuoden, Ranskassa niin edelleen jaksoja, mutta ne on yleensä aina, tai siis joka maassa on rajattu presidentin valtakaudet 1 tai 2 käytännössä 2 jaksoa. Eli normaalissa demokraattisissa maissa ei pysty hallitsemaan noin pitkiä jaksoja. 16 vuotta, saatika sitten tosiaan 27 vuotta. Sitten siinä on vielä yksi, siinä ennustessa oli semmoinen, mikä tuo sitten jo tänne taustalla tämän punaisen värin. Siis sanottiin, että tämä kyseinen hirmuhallitsija, huomakkaa, hirmuhallitsija, se kauhu tuossa jo sanottiin muutenkin, niin haluaa elvyttää vanhan Tsinkiskaanin historiallisen suunnattoman suuren valtion rajat. No, ne rajat pitää sisällänsä nykyisen Kiinan, koko Venäjän, pitkälle Eurooppahan, mä en muista Itävallan porteille asti, kun se kaveri pääsi. Tuonne syvälle Eurooppaan asti. Ja tähän on nyt sitten yritetty tunkea sitten yhtä sun toista. Ensin siihen yritettiin, nyt mennään taas hiukan niin kuin taustainen vaihtuu, eli ensin siihen yritettiin tunkea kuulemaan. Siellä oli näitä
Ajatollah Khomeinia, Saddam Husseinia, Osama Bin Laden. Sitten siellä on yritetty myöskin George Bushia, Obamaa pistää näihin tulkintoihin mukaan, että se on. Mutta niin kuin näkee, niin he ei ole ensinnäkään niin kuin tosiaan, ne ei hallitse tätä Tsingiskaanin aluetta. He ei ole ollut vallassa alkuunkaan semmoisia aikamääreitä, että he olisivat enää 2016 tätä tehdessä edes vallassa. Yksi ainoa henkilö, mikä täyttää kaikki ne kriteerit. Hän on Vladimir Putin. Mä kattelin eilen Jimistä, kun tuli tästä Nostradamuksesta se juttu. Ja siinä kovasti yritettiin tehdä juuri näitä erilaisia henkilöitä, tekasta siihen, tähän kolmanneksi antikristuksiksi. Mutta huvittava ja kuvaava tällä asetelmalla, että kuinka paljon niin ihmiset pelkää totuutta näissä asioissa, on se, että Putinista ei siinäkään, vaikka oli amerikkalainen propagandaohjelma, niin ei uskallettu puhua mitään. No, mä tiedän myöskin, että esimerkiksi Suomessa niin tämä on pyhähäväistystä. Siis nyt täytyy muistaa, mä en puhu käytännössä juuri monestakaan muusta asiasta. Kaikki niin lähtee aina tästä jotenkin niin tästä ydinvoimamaailmasta. Ja mä näytin teille tähän filmin ihan aluksi, tai näytän kuitenkin suoraan, että Putin on tällä hetkellä henkilö, mikä omistaa käytännössä jo lähes 100% koko jäljellä oleva uranibisneksen keskeisimmän tuotannon. Kukaan muu maa käytännössä ei enää edes tarjoa uusia ydinvoimaloita kuin Putiniin. Putiniin kulminoituu ja henkilöityy koko nykyajan ydinvoimateollisuus. Tuossa äiti juuri sanoi, että Sipilä oli juuri mennyt tonne, Niinistö oli kutsumassa Putinia Suomeen ja Sipilä oli sanonut, että jos Venäjä pyytää aseellista apua, niin Suomi antaa sitä. No, miksi Suomi on aivan hysteerisesti kiittämättössä Putinin toiminnassa? Kaveri, siis Putinin aloittaessa Venäjä hallitsi jo 70%, siis 70% koko maailman uranivälitysbisneksestä. Nyt kun hän löi Kazakstanin saarrot kaikki nämä päälle, nyt hän hallitte jo käytännössä lähes kokonaan. Ja varsinkin sen jälkeen nyt tässä kesämittaan, kun mennään eteenpäin, niin Areva menee konkurssiin. EDF kieltäytyi koskemasta Olkiluoto 3 hankkeeseen. Suomi on täyttä päätä myymässä koko ydinvoimabisnestä Putinin käsiin ja nyt kosiskella siihen suuntaan. Etsiskelin tuossa sitä suorantityyppiä, mitä TV on käyttää. Ja se mä tiesin, että se on Kemira Safetyn tuotteita tai jotakin tämmöisiä. Ja katsokas mitä mä löysin. Tää on aika päräyttävä tieto. Kertoo mistä on niin kuin kyse. Ei ole välttämättä se suorattimen tyyppi, mutta lajike lähinnä. Eli tää on tästä näin. Valmistaja Kemira Safety, ulkokuori valmistaja, siis katsokas tämä kiinnittäytyy. Myrkyllisiä ja radioaktiivisia hiukkasia, bakteereja ja viruksia sekä organista, epäorganista, että happamia, nyt on tärkeä, happamia kaasuja ja höyryjä sekä ammoniakia vastaan suodattimen kierre. Se puhuta sitten taas tästä. Mutta tässä on niinku oleellista. Kattokas. Sopii kaikki yleisiin sota-aikaisiin kaasunaamarin. Soveltuu myös suojanaamari M63, M61 suojanaamarin, joka
huomakaa, jota puolustusvoimat käytti suodatin ja keräilykäyttöön. Siis TVO käyttää tällä hetkellä, siellä on sen tasoisia suodattimia, mikä on niin armeija suunnitellut ydinsodan käyttöä varten. Siis ydinsodan käyttöä varten. Aivan käsittämättömän törkeä tilanne, mutta näistä on kyse. Ydinsodan suodattimia. Elikkä nyt te ajatte ymmärtämään, eli Nostradamus, tämä on niin sitten Nostradamuksen mielipide, ennuste. Nostradamus sanoi, että Putin on niin kuin tämä hirviö, mikä nousee, tämä kolmas antikristus, se on ihmiskunnan kaikkia aikojen suurin peto. Ja se suurin peto tulee siitä, että myöskin siitä, että tämä henkilöityy se ydinvoima-aseteollisuus kaikki hänen ympärillensä. Venäjä pyörittää kokonaista tätä ydinvoimabisnestä. On kuvaavaa, että esimerkiksi Amerikka, mikä vielä 1985 pyöritti yli 50% maailman uranibisneksestä, on näivettynyt niin olemattomiin, että pystyy tuottamaan enää 3% omasta uranituotannosta. Ja nyt tällä Putinilla on se systeemi, että katsoko, kaikki tietää tämä, että ydinvoimaa ei käytetä sähköntuotantoon, ainoastaan hirviömäisten ydinasetuotantoa varten. Putin on nyt kaappaamassa koko tämä hirviömäisen ydinbisneksen itsellensä. Se henkilöityy hänen ympärillensä. Ja se on odotettavissa melko tuskasta 10 vuotta vielä. En tiedä kuinka monta valtavuotta hänelle niistä vielä riittää. Mutta sen tiedän, että Suomi ainakin on lähtenyt sille linjalle, että nyt ollaan tekemässä täyttä päättää kauppoja siitä, että kun kerran Olkiluoto 3-hanke jäi jäihin, Fennovoima jäihin, jos ei venäläisiä päästetä tähän koko järjestelmään mukaan. Tämä on aivan hirviömäinen tilanne. Katsokaa, siellä on sipulikin tullut pinnalle jo. Aika nätistä raparperia ja muuta. Perunat on tossa. Tuossa on nämä kukkaset. Mä olen teille kertonut, miten mua ohjaillaan näissä filmien teossa. Ja olen kertonut esimerkiksi, miten mä se Maakotkan tapasin tässä. Nyt tää on toinen juttu. Eli mä olin niin kuin näillä main. Tässä menin polkupyörällä tosta ohitte ja tässä kohtaa se kärme oli. Mä mietin, että mitä sitä räväkkää hommaa mä saisin tähän Nostradamus-filmi alkuun, että se päräytäisi niin kuin symboliikallansa enemmän. Mä olin reisun päällä, huomasin sen kärmen tuossa, mä olin polkupyörä ajo ohi, muutama sentin päästä se heilahti ja mä ajattelin, että se häviää heti pusikkoon. Meni 5 minuuttia, tulin takaisin. Samassa paikassa se sama kärme odotti mua. Siinä vaiheessa mä tajusin, että ei hyvänä, että tuossa on jotain sanoma mulle. Menin sisälle. Taas oli joku 5 minuuttia sieltä. Tuli sitten pois. Tulin taas tähän samaan paikkaan. Edellisen kärme oli siinä. Ei mihinkään liikkunut. Ja tiedät, että ei kyykärme käyttäydy sillä normaalisti. Mä pistin kameran päälle. Naks. Silloin se lähti niin kuin filmattuna kulkemaan tuota tietä pitkin. Ja ei mennyt suora tonne tienposkehen. Vaan niin kuin näette siinä kuvassa, niin meni tietä pitkin. Mä sain juuri passerin puolen minuutin mittaisen pätkä siitä. Ja mä en ole ikään onnistunut aikaisemmin kyykärmet kuvaamaan. Se on niin vaikea kohde. Se menee heti hukkaan.
Mutta tämmöinen sanoma oli. Symboliikkaa hirveän paljon tähän filmiin. Eteenpäin. Joo, mä tiedän se, että mä korostan vielä tässä juttua, että tämä näkemys, minkä mä nyt heitin tästä Nostradamuksen ennustuksesta, tämä on nimenomaan Nostradamuksen näkemys näistä asioista. Tietenkin moni voi keskustella siitä, että onko Nostradamus oikeassa, puhuuko hän totta. Mutta on syytä muistaa, että kaveri heittää yli 500 vuoden takaisesta historiasta päivälles tarkat vuosimäärät, kuukaudet, päivät, koska tämä kaveri nousee valtaan. Ja kaikki on toteutunut pilkullensa. On se melkoinen kaveri. Ja jos jollain on pokka sanoa, että kaikki Nostradamukset ennustet on niin sanotusta syvältä ja olemattomia ja huijauksia, niin kyllä täytyy olla aika tavalla pokka. Mä väitän taas tähän päälle, että Nostradamus rakensi pitkälle koko juttunsa. Siis muutama keskeisen äärettömän tarkka ennustuksen ympärille. Loi siihen semmoisen ovelan. Hän oli taitava taktikus, hakinpelaaja. Hän käsketti nämä täsmälliset tarkat tiedot muutama äärimmäisen harvahan ennustukseen. Ja se, että se on näin täydellisesti kohdallaan, niin tämä on aivan poikkeuksellista. Tämä on totta kai, tämä antikristuskäsite on Nostradamuksen näkemys tästä tilanteesta. On sanottu, että Nostradamus käytti vanhoja ennusteita, ilmestyskirjaa, raamattua, monta muuta juutalaisten kirjoja näissä taustalla. Hänellä oli juutalainen tausta. Mutta täytyy kyllä sanoa, että nostaa vahvasti siinä mielessä jo heti kättelyssä hattua hänen osaamiselle, että näin tarkkoja täsmällisiä ennusteita historia tuntee äärimmäisen vähän. Siinä ohjelmassakin sanottiin, että hyvä ennustaja voi tehdä 1000 virhettä, mutta kun hän osuu yhden kerran aivan täsmällisesti kohdallansa, niin hän on mestari. Nostradamus tiesi tämä jutun. Te haluatte tietenkin tietää myöskin, että mihin tämä johtaa, tämä Putinin tempasu. Nostradamus ennustaa, että ylhäältä tullaan rajusti alas Venäjän asetelmat hyökätä Eurooppaa, Kiinaa, Amerikkaa vastaan. Tarkoittaa, mä joskus tuossa laskeskelin, että se on semmoinen suurin piirtein yksi sotilas venäläistä vastaan 20 muuta. Venäjällä on niin teoreettista mahdollisuus selvitä tästä asiasta. On ennustettu, että oliko se 5/6, huomakka, on ennustettu. 5/6 venäläistä joukkueista tullaan tuhoamaan. Ne pakenee Uralin taakse tonne kauas. Kiinalaiset vyöryy Siperiaan. Venäjä putoaa ylhäältä todella alas. Maksaa vanhoja kalavelkoja maailmalle. Tässä tulee kuulemma niin jyrkkä muutos ihmiskunnalle, että tästä jostain alkaa. Sitten mainitte semmoisia vuosilukuja 2020, 2030, siellä jossain alkaa 1000-vuotisen valtakunnan rauhan ja toivon aika. Sitäkin sitä seuraavat 1000 vuotta. Näillä on hirvittävä merkitys ihmiskunnan historiallisesta ajatellen. Näet, mitä tässä kohtuulle seuraamaan. Mä en itse ole tietenkään mikä sen ihmeempi ennustaja, mutta mulla on kykyä ja näkemystä kuitenkin asioista. Ei siinä mitään. Mennään eteenpäin. Tää oli nyt tällä kertaa tässä. Toivottavasti sain teille vähän mietittävää myöskin. Nämä ei välttämättä niin positiivisia asioita, elämänmakuisia. Nyt eletään tiukkaa aika. Oleellista tässä ennusteessa on muuten myöskin se, että 1000-vuotinen valtakunta alkaa, niin ydinvoima on myöskin menneisyyttä. Eli tämä on ikään kuin
tämän petollisen ydinvoimarikollisuuden viimeinen taisteluvuosikymmen, mitä aletaan menemään tässä. Mä olen aina sitä sanonutkin, että tämä peto ei välttämättä henkilöidy ihmisiin niin paljon. Ilmestyskirjan pedonmerkit ja muut kaikki, niin ne on nimenomaan ydinvoimateollisuuden raakasti värittämiä pahuuden ilmentymiä. Mullakin oli tietyttävä yllätys, että se Nostradamus pystyi henkilöimään se näin vahvasti yhteen henkilöön. Moi.